Kolmas erä, Suomen ja Matti Keinosen onnekas hetki, Lasse Oksanen oli syöttäjä, tilanne muuttui 3-2, mutta vain hetkeksi, sillä siniviivalta tulee kova ruotsalaislämäri ja Tord Lundström ohjaa sen ohi maalivahti Urpo Ylösen. Ensimmäinen erä ja Suomen riemullinen avaus, tekijänä Matti Mölli Keinonen, ja näin syntyy 1-0. Mutta samassa erässä Kanadan Pinder tasoittaa 1-1 Esa Peltosen hassatessa. Kolmas erä, Kanadan Bourbonnais asialla, tilanne 3-1. Ja sitten on asialla Kanadan Huck ja tilanne 4-1. Ja tässä vielä Kanadan 5. ja viimeinen maali, tekijänä Caffery.